Laki rikos- ja riita-asioiden sovittelusta on tullut voimaan vuonna 2006. Laki tarjoaa lakisääteisen mahdollisuuden rikosten ja riitojen aiheuttamien ristiriitojen selvittämiseen ja ratkaisemiseen. Sovittelu on vapaaehtoista, puolueetonta, luottamuksellista, kohtuullista, tarkoitettu kaiken ikäisille riippumatta asuinpaikasta, oikeuden ulkopuolinen tapa käsitellä riita- ja rikosasioita. Sovittelussa ei ratkaista rikosoikeudellista syyllisyyttä. Mitä voidaan sovitella? Väkivaltarikokset, vahingontekorikokset, omaisuusrikokset, kunnianloukkaukset, riita-asiat. Osa rikoksista on asianomistajarikoksia, kuten netissä tapahtuva perättömän tiedon levittäminen tai kunnianloukkaus. Nuoret eivät useinkaan tule ajatelleeksi tällaisen teon vakavuutta ja sitä, millaisia tunteita ne herättävät loukatuksi tulleessa ihmisessä. Terve! Hei! Mitäs sulle? Yökerho. Eikö mä luulen, että sulla on nyt tällä illalla ihan tarpeeksi otettuna, että... Soitanko mä sulle auto? Minkä auto? Taksi. Mä annan sulle rahaa täällä. Ei, tällä illalla on silleen, että sisälle... Pahoinpitely on virallisen syytteen alainen rikos, jossa asianosaisille on tärkeää kertoa, että riippumatta sovittelusta asia etenee syyttäjälle syyteharkintaan. Mikäli kyseessä olisi lievempi rikos, asian käsittely päättyy sovitteluun. Virallisen syytteen alaisissa rikoksissa sovittelu joka tapauksessa huomioidaan positiivisena tekijänä ja joissain tapauksissa syyttäjä voi tehdä syyttämättä jättämispäätöksen riippuen kokonaisuudesta. Asioista kannattaa siis sopia ja tehdä sovinto osapuolten kesken. Iltaa. Iltaa. Terve. Täällä on kaveri raudoissa. Joo, aika riehuja tuli vähän päälle, niin joutui pistää rauhoista rauhoittua. No eikä tässä kun yritin vaan ravintolaan mennä. Eikä sitä... Poliisia. Jaa. Ota pulousta. Poliisin kanssa. Kyllä se kävi mun kimppuun tää. Se levitellään myöhemmin. Häh? Ei muuta kuin illan jatko. Joo, kiitos. Ai. Tää on homo. Päästin mua ravintolaan. Tänään koppiin kun pitäis päästä. Koppi. Ota jalkaa. Poliisi kuulustelee asianosaisia rikoksen johdosta. Alaikäisten kuulusteluissa on aina huoltaja mukana sekä tarvittaessa lastensuojelun sosiaalityöntekijä. Rikosoikeudellinen vastuu alkaa lapsen täyttäessä 15 vuotta. Vahingonkorvausvastuu on kaiken ikäisillä, siis myös alle 15-vuotiailla. Kuulustelun lopuksi poliisi kertoo mahdollisuudesta sovitella asiaa vapaaehtoisesti. Tutkija esittää sovittelutoimistoon menevät asiakirjat tutkinnanjohtajalle. Tutkinnanjohtajan päätöksellä asiakirjat etenevät sovittelutoimistoon. Juttu. Tekijät 12 ja 14, tapahtumapaikka Kaarretie ja ilotulitteilla räjäytetty postilaatikko. Jaha. Sovittelun tärkein osuus on neuvottelu, jossa osapuolten lisäksi on mukana 2 koulutettua vapaaehtoista sovittelijaa. Lain mukaan voidaan tarvittaessa pyytää mukaan neuvotteluun myös asioimistulkki. Alaikäisen mukana on aina huoltaja. Mikäli asiassa päästään ratkaisuun, laaditaan siitä yhdessä sopimus, jonka osapuolet hyväksyvät allekirjoituksellaan. Tieto sovittelun lopputuloksesta ja mahdollisesta sopimuksesta toimitetaan sovittelun päätyttyä oikeusviranomaisille. Alle 18-vuotiaiden rikoksentekijöiden kohdalla on sovitteluprosessissa kasvatuksellisia tavoitteita. Sovittelussa kohdataan teon aiheuttamat seuraukset ja joudutaan ottamaan itse vastuuta teosta.
Sovittelussa käsitellään ja ratkaistaan aiheutettuja ongelmia hyväksyttävällä tavalla sekä saadaan mahdollisuus hyvittää aiheutetut menetykset. Erilaisia hyvitysmuotoja ovat esimerkiksi anteeksipyyntö, käytökseen liittyviä sääntöjä, rahakorvaus tai työkorvaus. Alaikäiseen kohdistuvaa rikosta ei saa sovitella, jos uhrilla rikoksen laadun tai ikänsä vuoksi on erityinen suojan tarve. Asiakkaille kerrotaan, että onnistunut sovittelu on vuorovaikutuksellista keskustelua, jossa uhrilla ja tekijällä on mahdollisuus kohdata saman pöydän ääressä ja keskustella tapahtumista ja tunteista sekä sopia rahakorvauksia. Sovittelulla on yleensä positiivinen vaikutus kaikille osapuolille. Sovittelu on nopean ja varhaisen puuttumisen kanava, ja sovittelulla on kasvatuksellinen näkökulma. Sovittelulla toivotaan olevan rikollisuutta ennaltaehkäisevä vaikutus. Sovittelussa nuori saadaan ottamaan vastuu teoistaan. Alaikäisten tekemissä rikoksissa on toivottavaa käyttää korvausratkaisuissa työkorvauksia. Lisätietoa sovittelusta saat paikkakuntasi lähimmästä sovittelutoimistosta.